Hyvät kuulijat, tässä Työelämän taidot podcast-ohjelmasarjassa käsittelemme henkilökohtaisen urapolun elinkaarta, eli työnhakutaitoja, työelämätaitoja, tiimityötaitoja ja tulevaisuustaitoja. Tänään meillä on vuorossa jakso 1, työnhakutaidot. Meillä on studiossa asiantuntijoina aiheesta keskustelemassa työhönvalmentaja Hannele Halinen Työhämeestä. Hei. Palveluneuvoja Aino Hassinen Työhämeestä. Moi. Sekä kumppanuuskoordinaattori Taru Vierimaa koulutuskuntayhtymä Tavastiasta. Hei vaan. Tervetuloa. Kerrottako ihan aluksi lyhyesti, mitä teidän omiin työtehtäviin kuuluu? Eli mä olen Halisen Hannele ja työskentelen Työhämeellä ja työpaikkani on ohjaamo eli alle 30 palveluissa. Ja mä olen se ensimmäinen henkilö, yksi niistä, joka kontaktoi asiakkaan, kun hän on ilmoittautunut työnhakijaksi. Sitten toinen puoli mun työstäni on näitä ryhmäpalveluita, eli käydään läpi kaikkea työnhakuun liittyvää yhdessä sitten ryhmänä. Entäpä Aino? Moi, tosiaan Aino Hassinen ja työskentelen ohjaamolla palveluneuvojana ja olen siellä ohjaamolla aina paikalla, kun ollaan auki ja kohtaan nuoren sitten tuli ihan asian kuin asian kanssa meille käymään. Ja lisäksi mun työtehtäviin kuuluu sitten tämmöisiä työnhakuun liittyviä asioita, eli esimerkiksi pyöritän meillä tämmöistä CV-hiomaa ja sitten toki myös ihan päivittäin autan sitten niin kuin työnhakuun liittyvissä asioissa asiakkaita ilman ajanvarausta. Ja minä, Taru Vierimaa Tavastiasta, niin mun työtehtäviin kuuluu yritysyhteistyö. Sitten mulla on alumnitoiminnan kehittäminen ja sitten teen uraohjausta meiltä valmistuville opiskelijoille, oli se sitten tutkinnon osaa tai koko tutkintoa, niin sitten kun ollaan opintojen loppuvaiheessa, niin jos tarvitsee jotain apua työhakuun, niin sitten voi olla mun juttu silloin. Työelämän taidot podcast, osa 1, työnhakutaidot. Mennäänpä aiheeseen. Työnhakutaidot. Ne on aina tapetilla, kun ollaan hakemassa sitä ensimmäistä työpaikkaa tai kokeneempana hakemassa uusia uramahdollisuuksia. Minkälaisista perusasioista työtä hakevan kannattaisi lähteä liikkeelle ja laittaa kuntoon ennen sitä hakemuksen lähettämistä? Vastaako Taru vaikka tähän ensin? No joo, mun mielestä pitäisi miettiä ensiksi sitä omaa elämäntilannetta, että minkälaisella työssäkäyntialueella mä voin niin kuin toimia, onko mulla kulkuneuvoa käytössä. Ja sitten haluanko mä tehdä kokopäivätyötä, osa-aikatyötä, minkälaiset työajat mulla onnistuu perheasioiden myötä ja sen kulkemisen myötä. Ja sitten alkaa valmistella niitä asiakirjoja. Niin kuin mun mielestä niitä kannattaisi tehdä aika niin kuin ajan kanssa, että niistä tulisi mukavan olosia, että ei sitten kauhealla kiireellä, että mulla on nyt tässä kysymys ja aikaa ton ja ton verran ja pitäisi saada hakemus sisään. Että pitäisi niitä semmoisissa vähän luonnosvaiheissa. Että kun tulee inspiraatio, niin hei, nyt mä voisin taas vähän tuunailla sitä CVtä. Valokuvia voi ottaa sitä ajatellen, että mulla on sellainen valokuvapankki, vaikka työhakuun liittyviä kuvia mun harrastuksista. Tai sitten ihan, että jos on harjoittelussa tai työssä, niin sieltä, että olisi taustalla sitä työkuvaakin. Jos on innostunut somekanavia tekemään, niin niitähän kannattaisi tehdä sitten, että jos on tekee rakennusprojektia tai leipoo, tekee ruoka-asioita, käsitöitä ja haluaa sinne myöskin työllistyä, niin niitä tekisi ajatellen sitä työhakuakin ja itsensä markkinointia. Että ei vaan semmoisessa niin kuin show-mielessä. Toki sekin siinä kannattaa pitää mielessä. Mutta tällaisia valmistelutöitä mä niin kuin suosittelisin tai ajattelisin, että olisi hyvä pitää mielessä. No hyvä. No mitäs kanavia siinä työnhaussa kannattaa sitten hyödyntää? No totta kai on nämä kaikki tämmöiset perinteiset työnhakusivustot, niin kuin vaikka Työmarkkinatori tai Duunitori. Ja sitten totta kai niin kuin some kannattaa niin kuin ehkä huomioida esimerkiksi vaikka LinkedIn tai muut tämmöiset sivustot, missä paljon sitten voi olla tämmöisiä niin kuin työpaikkailmoituksia ja sitten tietenkin tämmöinen oma aktiivisuus, eli että ottaa yhteyttä vaikka työnantajiin, niin se on ainakin semmoinen, mikä ehkä näinä aikoina korostuu, että silloin kun on tosi paljon työnhakijoita liikenteessä, niin silloin se tavallaan on piilotyöpaikkoja enemmän, niin se oma aktiivisuus ehkä korostuu sit enemmän kuin taas semmoisena aikoina, että on niin sanotusti työntekijän markkinat. Ja ehkä ei tule ajatelleeksi sitä, että ihan ne omat kaverit ja läheiset, niin heiltä kuulee juttuja työpaikoista ja työnantajista, eli sieltä voi saada ihan hyödyllistä tietoa tähän työnhakuun.
Taru, haluaa jatkaa. Joo, mä voisin vielä lisätä tätä oppilaitosnäkökulmaa, että jos on opiskelemassa, niin pitäisi hyvää huolta semmoista niin kuin omasta ammatillisesta verkostosta, että mitä harjoittelupaikkoja, TJK-paikkoja on käynyt niiden opintojen aikana. Tai kaveri on käynyt ja kuulostelee, että vitsi, toi ihan hyvän oloinen paikka, että mähän voisin valmistuessani kysyä sieltä työpaikkoja. Ja sitten ihan TET-jaksotkin, mitä on sitten tehnyt niin kuin vielä edellisissä opiskeluissa, niin se on sitä omaa ammatillista verkostoa, mitä ei sitten, se vähän unohtuu, että se on ollut koulumaailmaa ja sitä ei enää hyödynnä, mutta sitä kannattaisi niin kuin kirjata itselle ylös. Joo, tosi hyvä pointti. Jos sitten sitä oman koulutuksen mukaista työtä ei tietyllä toimialalla tai jossain kiinnostavassa yrityksessä olisikaan julkisesti tarjolla, niin mitä silloin kannattaisi toimia? No mä ajattelen siihen, että seuraa just niitä yrityksiä, sitä semmoista toiveyrityslistaa, että tonne mä voisin mennä töihin, niin käy niiden kotisivuilla, nettisivuilla, koska siellä saattaa olla ihan semmoinen kohta, että voi avoimen hakemuksen lähettää sinne ja se järjestelmä pitää esimerkiksi 3 kuukautta tai puoli vuotta, jopa vuodenkin niitä henkilöitä siellä pankissa. Niin musta tämä on niin kuin tosi oiva niin kuin ainakin hyödyntää. Toki se on yrityksestä kiinni, kuinka ne sitä sitten käyttää, mutta ainakin niin kuin käyttää sitä hyödyksi. Ja tietysti sitten ihan avoimia hakemuksia lähettää suoraan yrityksen sitten, mistä löytää aina sen, että kuka on se oikea henkilö, kelle lähettää, mutta nettisivulta löytyy aika paljon. Jos on pieni yritys, niin mikä se estää mennä suoraan paikan päälle, niin voi olla, että saapomon kiinnittää semmoisen henkilön, joka tekee tätä rekrytointivaihetta, mutta mitä isompi yritys, niin voi olla, että ei se ole edes sillä paikkakunnalla, missä itse sitten on ja jota käy katsomassa, mutta se on ihan hyvä vaihtoehto vielä nyttenkin, että tämmöisiä mä ajattelen ja sitten tietysti niin kuin miettiä aika laajasti sitä omaa osaamistaan, että mitä mä voisin tehdä. Aino haluaa jatkaa tähän. Joo, ja ehkä semmoinen vielä tuohon myös lisänä, että kaikista työpaikoissa ja työtehtävissä aina oppii tosi paljon erilaisia taitoja, mitä voi sitten siellä myöhemmin siinä unelmatyöpaikassa hyödyntää, että vaikka nyt olisi semmoinen visio, että vitsi, että tonne mä haluan töihin tai tollaista asiaa mä haluaisin tehdä, niin se matka sinne voi vaikka kestää vaikka 5 tai 10 vuotta ennen kuin sitä unelmatyötä pääsee tekemään, niin ehkä se, että suhtautuu avoimesti ja niin kuin lähtee oppien tekemään erilaisia työtehtäviä. Ja ajattelen, että se voi myös motivoida siinä, että harjoittelee niitä taitoja ja kartoittaa erilaisia kokemuksia siihen unelmatyöhön sitten. Tosiaan, että jos sitä unelmatyötä ei heti löydy, niin niitä samoja taitoja voi kehittää jossakin toisessa työssä ja oppia paljon uutta. Ja sitten kun se unelmatyö löytyy, niin sitten voi kertoa siitä osaamisesta ja siitä kokemuksesta. Hyvä. Siinä oli tyhjentäviä vastauksia monta. Hyvin laadittu CV, eli ansioluettelo lienee se työn hakemisen kivijalka. Miten se kannattaisi rakentaa? Siitä voi ehkä lähteä liikkeelle, että CV on tietynlainen käyntikortti ja sen tavoite on herättää sen työnantajan kiinnostus. Niin kuten tuossa Taru aikaisemmin sanoi, niin siihen todellakin kannattaa käyttää aikaa eikä ajatella, että se on joku pakollinen dokumentti, joka vaan tehdään, vaan että se olisi mahdollisimman semmoinen oman näköinen ja tosiaan herättäisi kiinnostuksen. Ja ehkä semmoinen hyvä nyrkkisääntö on se, että ajattelee sitä lukijaa, joka sitä katsoo, eli että se olisi mahdollisimman looginen ja selkeä, että sen voi silmäillen käydä sitten läpi. Ja totta kai kaikki perustiedot, eli omat yhteystiedot ja sitten koulutukset ja työkokemukset tai muut mahdolliset kokemukset, mitä sitten on. Ja että ei ehkä tunge sitä liian täyteen sitten sitä CVtä ja näin. Ja vielä mä ajattelen, että se on juuri se, millä me niin kuin herätetään sen lukijan se mielenkiinto. Eli sitten jos se herättää mielenkiintoa, niin silloin varmasti se lukija lukee myös sen varsinaisen hakemustekstin. Kyllä. Joo, ja sitten vielä ehkä yksi, mikä nykyään aika yleinen ja hyväkin on, niin on semmoinen esittelyteksti siinä CV:ssä, jossa on mahdollisuus sitten vaikka muutamalla lauseella kertoa siitä, että minkälainen tyyppi on ja minkälaisia kokemuksia on, että se tavallaan on mahdollisuus sanottaa jo itse sille sitä CVtä katsovalle ihmiselle, että minkälainen tyyppi on, niin siihen kannattaa myös panostaa kyllä.
Ja Taru jatkaa. Joo, ja sitten sitä, että aina kun sä tarvit sitä, niin sä tsekkaat sen, että se on ajan tasalla. Että sä, jos oot vaikka suorittanut jotain ammattipätevyyskorttejakin, niin hei, mä en ole laittanut niitä CV:hen, tai hei, nythän mä oonkin niin kuin kehittynyt jossakin aiheessa, tai mulla on uusi harrastus, niin mä niin kuin päivitän sitä, että se on niin kuin uuni tuore. Ja sitten jos on suosittelijoita, niin ne kannattaa ehdottomasti laittaa. Eli kysästä aikaisemmista harjoittelukohteista tai aikaisemmista kesätyöpaikoista, että hei, että voiko mä laittaa sun nimen, eli esimiehen nimen tai työpaikkaohjaajan nimen, niin aina kysyy siitä lupaa, että voinko hyödyntää tätä työnhaussa. Niin rohkeasti näitäkin sinne voi laittaa tiedoksi. Just näin. Vielä lisäisin tähän, että nyt on puhuttu paljon, että onko CV:ssä kuva. Ja sitä on puolesta ja vastaan, mutta mun mielestä kuva on hyvä, koska kuva aina jää paremmin mieleen kuin se teksti. Eli silloin se lukija, jos se lukee 10 eri hakemuksia, 10 CVtä, niin ehkä se teksti ei välttämättä jää niin mieleen, mutta sitten se kuva. Ja sitten hän etsii sieltä pinkasta sen kuvan ja sitä kautta voi löytyäkin sitten se jatko. Eikä tarvitse olla passikuva. Ei tarvitse olla passikuva. Eli vähän niitä, mitä Taru sä kerroit siinä, että ottaa kuvia. Toki ne on semmoisia, kannattaa olla selkeän näköisiä ja hyvät värit ja muuta tällaista, mutta ei tarvitse olla passikuva. Joo, ja vaikka ulkona, niin tulee ihania värejä ja valoa ihan eri lailla kuin jotain tapettia vasten. Joo, hienoja ajatuksia. Aina, oliko ajanaloja jotain mielessä? No ehkä toi, että kuvankaan ei tosiaan tarvitse olla mikään semmoinen kauluspaitakuva, vaan saa olla semmoinen oman näköinen. Ja varsinkin jos hakee johonkin tietylle alalle, niin se voi liittyä myös siihen se kuva. Otetaan vielä tähän semmoinen pikku jatkokysymys, että vaikuttaako sen oman CV:n räätälöinti? Onko jotain eroa sillä, että on kokemattomampi tai kokeneempi työnhakija? No tietysti silloin, että monella nuorellahan tuntuu, että ei mulla ole oikein mitään, mitä mä laittaisin siihen CV:hen, niin sitten kannattaa ehkä miettiä niitä muita elämän osa-alueita, vaikka harrastuksia tai kiinnostuksen kohteita ja kertoo enemmän niistä ja mitä taitoja niissä on kehittänyt. Että sitten tietysti kokeneemmalla on enemmän sitä työhistoriaa, mitä laittaa mukaan, mutta sitten heillä voi olla se vaikeus, että miten he karsii siitä pois ne epäolennaiset asiat, että keskittyy vain niihin, mitkä juuri siinä tehtävässä on tärkeitä. Aina täsmentää vielä. Joo, tai just, että esimerkkinä vaikka joku harrastus, niin jos sä oot vaikka jotain joukkueurheilua vaikka harrastunut, niin siellähän on tullut tosi monenlaisia taitoja, että sä oot sitoutunut siihen joukkueeseen ja sä oot oppinut paljon erilaisia tiimityötaitoja ja tämmöisiä, niin ne on kaikki semmoisia, mitkä voi itsestä tuntua itsestäänselvyyksiltä, mutta ne on kuitenkin taitoja, joita taas kaikilla muilla ei sitten välttämättä ole. Niin ei pidä väheksyä tosiaan niin kuin sitä työn ulkopuolista elämää. Ja varmasti sitten kaikki harjoittelukokemukset ja kaikki muut semmoiset totta kai ja miettiä, mitä kaikkea niissä on oppinut. Ja harjoitteluista voi tehdä ihan vaikka oman otsakkeen siihen CV:hen, että kun on työkokemus, niin muista, että se liittyy aina työsopimukseen. Mutta sitten just oppilaitoksen harjoittelut, TJK-jaksot, niin niille voi tehdä vaikka oman otsikon ja kertoa niistä sitten, niin silloin lukijat ymmärtää, että näissä ei ole palkkaa. Ja tänä päivänä on paljon oppisopimus, jaksoja opintojen aikana, niin ne kannattaa ehdottomasti laittaa myöskin ja sulkuihin vaikka, että tämä on oppisopimus, koska silloin siitä avautuu heti sille työnantajalle, että ai, tässä on työsuhde ollut kyseessä. Hyvä, kiitos. Meillä on täällä ammattilaisesta studiossa, niin te vastasitte jo valmiiksi tuohon mun seuraavaan kysymykseen, mutta täsmennetään vielä se, että työpaikkaa kannattaa hakea, vaikka ei täyttäisikään kaikkia työnantajan luettelemia pätevyys- tai kokemusvaatimuksia. Kyllä, ehdottomasti. Ja kaikki ne listat siellä, niin ne on tietyllä tavalla myös semmoisia työnantajan unelmalistoja. Ja varmaan kukaan ihminen mistään työtehtävässä ei täytä kaikkia niitä kriteerejä, mitä niihin on listattu. Eli se tärkeimmät kun löytyy, niin sitten loppu hoituu muutenkin. Ja monasti saattaa olla sillä, että tämä kokemus tai muu vastaava, niin silloin on niin kuin peli auki, että jos on niin kuin samaa alaa, mutta ei juuri sitä tutkintoa, niin sitten kannattaa tuoda se osaaminen esille. Joo, ja tosiaan, että jos siitä puuttuu joku osaaminen, niin sitten miettii sitä, että miten ilmaisee sen, että on valmis oppimaan uutta ja kehittämään itseään. Eli sillä saa monta asiaa niin kuin korvattua.
Työelämän taidot podcast, osa 1, työnhakutaidot. No niin, jatketaanpa sitten keskustelua. Moni saattaa olla sitä mieltä, että en minä osaa itteeni myydä, että mun profiilikuvakin on ihan surkean näköinen. Niin minkälaisia neuvoja ja kannustusta te haluaisitte tähän tarjota? Aino? No joo, tämä on semmoinen asia, jonka kanssa tosi moni kipuilee ja se on tosi monelle haastavaa, joten ensinnäkin haluan sen todeta, että se on tosi tavallista, että siitä ei pidä myöskään niin kuin entisestään jotenkin ottaa lisää paineita. Mutta tähän hyvä vinkki onkin sitten ehkä semmoinen, että kysyy joltain läheiseltä. Oli se sitten kaveri tai vanhempi tai joku kumppani tai kuka tahansa, koska me usein ollaan itse kaikista kriittisempiä niin kuin itseämme kohtaan, niin sitten kun sä kysytkin vaikka kaverilta, että vitsi, että millä mä nyt lähtisin itteeni tähän niin kuin markkinoimaan, niin sitten sieltä voikin tulla tosi erilainen niin kuin perspektiivi, niin se voi olla myös tosi niin kuin ihana kokemus, kun joku sanoikin, että hei, että mä oon aina ihaillut sussa tätä, että sä oot tosi taitava tässä asiassa, niin se on ehdottomasti semmoinen, että toiset ihmiset, niin se on tiivistettynä tämä vastaus. Taru. Ja sitten keräisi niin kuin niitä palautteita, mitä on saanut, että taas mä tänne oppilaitosmaailmaan, että on niitä harjoittelujaksoja, näyttöjä, jossa todella saa palautetta, missä mä oon hyvä, mitä pitää kehittää. Mä ymmärrän, että varmaan tosi niin kuin jännä tilanne, kun käydään sitä arviointikeskustelua, mutta jotenkin kokoiset. Meillä on esimerkiksi urasuunnitelma, semmoinen asiakirja, mihin voisi koota näitä ajatuksia ja hyödyntää. Ja sitten jos on ollut kesätöistä tai muita työjaksoja, niin ennen oli työtodistuksessa oli arviointia, nyt taitaa vähän vähemmän olla, mutta kyllä sä oot palautetta saanut, niin ne kannattaa kyllä niin kuin tuoda esille. Ja tulee helposti myöskin käytännön esimerkkejä, että missä mä oon onnistunut, kun joskus on vaikeaa vähän sanottaa sitäkin asiaa. Ja sitten tietysti ihan harjoitella niitä työhaastatteluita, missä mä markkinoin, että tekee vähän itselle demojuttuja, että peilin edessä. Tai kaverin kanssa, pistät kaverin kysymään. Niin, ja videoseissä pitää kanssa niin tuoda sitä esille, sitä osaamista. Joo, tuo harjoittelu onkin aika hyvä juttu, koska meidän on aika vaikea, onko se meidän suomalaisten tyyli vai mikä, että meidän on tosi vaikea kehua itseämme, että hei, tässä mä olen hyvä ja tämän mä osaan tosi hyvin. Että sitten kun sä toistat sitä ja sanot vaikka sille peilille sen, niin sitten se on ehkä helpompi sanoa siellä haastattelussakin. Mutta silloinhan puhutaan myöskin hissipuheesta, että tekee lyhyen kertomuksen omasta osaamisesta, niin pakkohan niitä vähän harjoitella. Monilla on varmaan semmoinen käsitys, että työnhaussa pärjää vaan ne, jolla on terävimmät kyynärpäät ja parhaat puhelahjat, että jääkö ne hiljaisemmat tyypit varjoon, vaikka ne olisi kuinka taitavia osaajia ja ahkeria puurtajia. Se on toki totta, että työnhaussa pitää tietyllä tavalla olla vähän semmoinen reipas ja pitää olla aktiivinen ja niihin tilanteisiin pitää niin kuin uskaltaa tavallaan mennä ja sen takia onkin hyvä niitä harjoitella, mutta kyllä kuitenkin niin kuin työelämässä tarvitaan kaikenlaisia ihmisiä ja niin kuin ei pidä myöskään ajatella se, että vaikka rauhallisempi tai vähän niin kuin tarkkailevampi ihminen, niin sitä ei pidä ajatella niin kuin negatiivisena asiana, että kaikkia meitä tarvitaan, erilaisia ihmisiä tarvitaan, että olisi hirveätä, jos kaikki olisi vaan semmoisia niin kuin just kovia puhumaan, että eihän me saataisi mitään aikaiseksi, jos kukaan ei kuuntelisi ja kaikki vaan puhuisi kovaa kyytiä. Kyllä. Tosi tärkeä kommentti. Otetaan tähän semmoinen päivän polttava kysymys, että monihan käyttää varmaan sujuvasti tekoälyä myös CV:nkin teossa, että mitä siinä on sitten hyvä ottaa huomioon? No ihan tietysti tämmöisiä tietosuoja-asioita, että ei mitään omia henkilötietoja sinne niin kuin laita, mutta kyllä sitä voi ideoinnissa ja just näitä sanoja, adjektiiveja, millainen minä olen, niin tekee sinne lyhyttä kertomusta itsestään, että mitä se sieltä nostaisi, mutta ei niin kuin missään nimessä koko CVtä saa tekoälyn laittaa tekemään. Ja sitten kaikki, mitä sieltä tulee ideoita, niin sun on oltava niiden sanojen takana, mitä sä laitat CV:hen. Niistä voi tulla tarkennuskysymys, sun pitää perustella niitä ja sitten oikeasti, että sä oot sellainen, että ei sitä voi ulkoistaa sitä asiakirjan tekemistä. Ja kyllähän se varmaan on sillä tavalla, että jos me kopioidaan suoraan jonkun tekoälyn tekstiä, niin se näkyy siinä. Siinä on se sitten hakemus tai CV tai mikä tahansa kirjallinen tuotos, että kannattaa ottaa sieltä ehkä juuri niitä sanoja, mutta sitten kirjoittaa se sillä omalla tyylillä.
Eli pyrkiä olemaan omaperäinen ja siinä nyt ei vaadita täydellistä kielioppia tai kirjallista lahjakkuutta, että on oma itsensä, eikö niin? Kyllä. Kun hakemuksen jättämisen jälkeen kohtaa se päivä, jolloin sulle soitetaan tai sähköpostitellaan ja sitten vielä kutsutaan työhaastatteluun, niin saavut työnantajan edustajan tai peräti raadin eteen tentattavaksi. Sydän tykyttää ja sanat menevät sekaisin. Miten tämmöiseen tilanteeseen voisi parhaiten valmistautua? No tuossa jo puhuttiinkin vähän sitä valmistautumisesta ja semmoista harjoittelusta, niin ehdottomasti se, että kannattaa miettiä, että mitä sieltä voisi tulla. Ja just niin kuin Taru sanoi, niin harjoitella vähän sitä semmoista hissipuhetta, että sitten kun niin kuin kysytään, niin ei tarvitse miettiä, että hetkonen, että kukas mä olin ja mistä mä tuun. Mutta semmoinen ehkä tärkeä asia jälleen, niin että kaikki jännittää. Ihan sama, että niin kun olit sä vaikka nyt hakemassa ekaa työpaikkaa valmistumisen jälkeen tai sulla olisi 20 vuoden työkokemus, niin kaikkia ihmisiä todennäköisesti jännittää ja se on niin kuin normaalia ja se on tervettä. Eli jos ei jännitä, niin sitten se ei ehkä merkitse se asia sulle kauhean paljon, niin ehkä semmoinen, niin kuin, että tekee siitä jännityksestäkin itselleen tutun asian, että voi vaikka tehdä tosiaan niitä semmoisia mielikuvaharjoituksia, että okei, no nyt mä sitten oon siinä tilanteessa ja mun sydän vähän tykyttää ja muuta, niin ei niin kuin tavallaan pelästystä jännitystä, että tekee sitä jännityksestä vähän niin kuin ehkä kaverin, että oppii sitä sietämään. Ja sitten siellä haastattelussakin voi vaikka sanoa, että vähän niin kuin ääneen, että mua nyt jännittää tämä tilanne, että mä oon niin iloinen, että mä pääsin tänne. Tai että sitten myös sitä esimerkiksi haastattelija voi jännittää, koska niilläkin on paljon siinä, niin kuin mitä niiden pitää huomioida siinä tilanteessa, niin tavallaan etukäteen valmistautua siihen, että se on jännittävä tilanne ja se ei haittaa, niin se varmaan helpottaa. Tuo on varmaan tärkeää, että sen jännityksen sietäminen, että se on varmaan meillä kaikilla, että me jännitetään tiettyjä asioita, mutta sitten kun me mennään siihen tilanteeseen, niin sitten se yleensä se jännitys laukeaa ja sitten taitava haastattelijahan osaa sitten lukea tilannetta ja purkaa sitä jännitystä alussa ja loppupelissä se haastattelu menee sitten ihan hyvin. Eli ei huolta siitä jännityksestä, että monta kymmentä vuotta työtä tehnyt artisti tai näyttelijäkin sanoo joka kerta, kun mä menen lauteille, niin mua aina vähän jännittää. Mutta sitten kun sen suun saa avattua, niin sitten virta vie mennessä. Meillä on ollut mielenkiintoinen keskustelu tässä, että otetaan tähän vielä loppukertauksena ydinasiat, että mihin seikkoihin kannattaa kiinnittää huomiota CV:ssä, työhakemuksessa ja työhaastattelun valmistautumisessa. Hannele aloittaa. Eli varmastikin se valmistautuminen ihan kaikkeen tekee CVtä tai hakemuskirjettä tai menee sinne haastatteluun tai vaikka kontaktoi sitä työnantajaa ensimmäisen kerran, niin se valmistautuminen siihen, että mitä mä ehkä kysyn ja mihin kysymyksiin mun pitäisi olla valmis vastaamaan, niin sitten kun sen etukäteisvalmistelut on tehty, niin sillä pääsee tosi pitkälle. Aina. Joo, mä jatkan tähän. Hyvin tärkeä aihe, mitä ollaan varmaan tästä vähän kierrelty ja kaareltu, mutta ei ole sanotettu kunnolla, eli osaamisen tunnistaminen ja sanottaminen, eli just se, että kun sitä CV:tä tai hakemuskirjettä lähtee tekemään, niin on niin kuin mietittynä vaikka ihan paperille se, että mitkä on ne mun keskeiset osaamiset ja vahvuudet, niin että tavallaan sitten kun niitä omia dokumentteja siinä tarkastelee, niin että tuleeko se esiin ja että saanko mä nyt kerrottua sen, mitä mä haluan, niin se on ehkä semmoinen niin kuin täsmävinkki. Ja sitten mä ajattelin sellaisia, että vielä tästä eteenpäin, että nyt moni kun näitä vinkkejä on annettu, mutta jos nämä tuntuu jo ihan loppuun kalutuilta, niin sitten voi vielä käydä niin kuin Työmarkkinatorin ja Duunitorinkin niin kuin sivustoja käydä katsomassa, koska siellä on ihan sitten tosi paljon hyviä kommentteja ja vielä linkkejä, mistä voi niin kuin saada uusia ajatuksia, kuinka mä näitä asiakirjoja kokoan, kuinka mä valmistaudun työhaastatteluun, liuta kysymyksiä, mitä todennäköisesti tulee, eli voi valmistautua. Ja sitten mä ajattelin, että meillä on Hämeenlinnan alueella erilaisia rekrytapahtumia. Monasti niillä on mahdollisuuksia tai on piste, missä voi CVtä tuunata. Eli niitä kannattaa hyödyntää. Ja jos on oppilaitoksen kirjoilla, niin meillä on vastuuopettaja, opinto-ohjaaja, uraohjaaja, joiden luona voi käydä juttelemasta tässä työnhausta. Ja kaikki, jotka suorittaa koko tutkinnon, ne opiskelee opiskelu- ja urasuunnitteluvalmiudet, eli siinä tehdään näitä asiakirjoja. Ja taas mä muistutan, että vaikka ne on koulutyönä, niin ne on elämää varten tehtäviä töitä ja kannattaa hyödyntää. Mutta tässä olisi vielä niin kuin tämmöisiä koonteja.
Ja tietenkin sitten se, että vaikka ne on siellä oppilaitoksessa tehty, niin tosi tärkeä juttu, niin ottakaa ne talteen itsellä ne asiakirjat, niin ne ei jää jemmaan sitten sinne koulun tunnareille, kun te valmistutte. Ja ohjaamollakin esimerkiksi meillä täällä Hämeenlinnassa ja työllisyyspalveluilla sitten yli 30-vuotiaille niin on myös tarjolla erilaisia tämmöisiä, niin kuin, just vähän niin kuin ehkä tämmöisiä, no meillä on nimeltään CV-hiomo ja sitten on tämmöinen mitä mä osaan paja, jossa pääsee sitten harjoittelemaan ja tekemään näitä dokumentteja. Eli kyllä tavallaan myös tämmöisiä palveluita löytyy sitten riippuen siitä, että onko sitten vielä opiskelija tai sitten ihan vaan niin kuin paikkakuntalainen, niin niitä kannattaa hyödyntää, että niissä pääsee harjoittelemaan ja tekemään sitten myös. Tuo oli hyvä muistutus. No mitäs jos sitten käy semmoinen ikävä tilanne, että joutuu työttömäksi? Niin näinä aikoina se ei varmasti ole mikään niin kuin asia, mitä tarvitsee myöskään mitenkään hävetä tai niin kuin jäädä siihen jumiin, vaan elämä jatkuu ja kyllä sitä työtä sitten niin kuin ajallaan löytyy, mutta varmasti Hannele osaisi tähän ehkä parhaiten vastata. No jos tosiaan on tämmöinen tilanne, että tietää, että työt ei ole heti alkamassa sen valmistumisen jälkeen, niin sitten kannattaa ehdottomasti tietysti laittaa työnhaku voimaan. Eli siellä työmarkkinatorilla kirjautua sinne ja täyttää mahdollisimman hyvin se ilmoittautumislomake. Eli se aina helpottaa sitten sitä jatkokäsittelyä. Eli kun työnhaku on voimassa, niin sitten meiltä otetaan yhteyttä ja sitten pohditaan ja mietitään se jatko yhdessä. Ja sitten työllisyyspalveluiden kauttakin on mahdollista tosiaan saada sitten vinkkiä näistä erilaisista tämmöisistä palveluista liittyen vaikka nyt näihin CV:seen ja työnhakuun ylipäätään, jotka sitten auttaa sinne työn hakemisessa. Sitten vielä semmoista ajatusta, että vaikka on nyt valmistunut tai on niin kuin tietyn alan ammattilainen ja jos yksinkertaisesti tällä hetkellä ei sen alan töitä ole eikä pääse kulkemaan muille paikkakunnille, niin mietti sitten, että hei, mikä mulla voisi olla sellainen kakkosvaihtoehto. Ei ehkä se kaikista mielekkäin, mutta vitsi mä osaisin tehdä sitä työtä. Niin jotenkin hakee niin kuin monenlaisia töitä. Ja sitten meillä on myöskin semmoisia tehtäviä, jos ei vaadita heti jotakin koulutusta, että sinne voi tulla moneltakin taustalta, että näitä erilaisia työhakualustoja niin katsoo hyvin avarin silmin, että ei niitä nyt ihan hirveästi siellä ole tarjolla, että vaan niin kuin scrollailisi, että hei, tämähän voisi ollakin mulle niin kuin mahdollista, että kannustaisin niin kuin avaamaan sitä omaa osaamistaan ihan myöskin käytännössä, että mä haen tuota tehtävää. Oikein paljon kiitos tästä mielenkiintoisesta keskustelusta Työhämeen Hannele Halinen ja Aino Hassinen sekä koulutuskuntayhtymä Tavastian Taru Vierimaa. Toivottavasti sinä kuulijana sait tästä sopivasti vinkkejä omaan työnhakuusi. Me toivotetaan sulle onnea työnhakuun niin ammattiin valmistuvana kuin uutta työpaikkaa etsivänä. Moi moi! Moi moi! Moikka! Moikka! Työelämätaitojen podcast-sarja on tuotettu osana PEHMO, eli pehmeällä osaamisella työelämään ESR Plus-hanketta. Hankkeen toteuttaa koulutuskuntayhtymä Tavastia yhteistyössä Live-säätiön kanssa. Hanke on Euroopan unionin osarahoittama. Ohjelman juontajana ja tuottajana toimii viestintäyrittäjä Pasi Nuutinen.